Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Päivä on puolessa päivässä ja mä oon lähdössä käymään just mun ystävän luona sekä entisen naapurin ja entisen työkaverin luona kahvilla pitkästä aikaa. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Kerkeä just käydä siellä ennen kuin menen sitten Nellaa hakemaan. Ja kuten videon otsikokin kertoo, niin tänään unboxataan sitten äitiyspakkaus, jee! Mä voin kertoa, että me ollaan otettu niin paljon sitä, varsinkin minä ja etenkin Nella. Siis Nella on ottanut niin paljon sitä, että se äitiyspakkaus tulee. Niin, ja kun mä oon hakenut Nellaa, niin sitten me mennään hakemaan se äitiyspakkaus postista. Ja sitten otetaan, että Kiia tulee kotia ja avataan. Mutta tervetuloa mukaan mun päivään. Enpä tiedä. 12 sovittiin, että nähdään ja kello on 11.59, kun meitsi on pihassa, että ajoissa aina kyllä, tai just ajallaan. Nyt sitten kiire vilkkaa Nellaa hakemaan ja voi että, olipa mukava taas treffata ystävän kanssa, ketä et ole nähnyt oikeasti niin kuin pitkään aikaan. Ja pitäisi vaan niin kuin yrittää enemmän tehdä aikaa ystäville ja kaverille ja tuttaville ja vaan nähdä enemmän, koska aina on niin hyvä fiilis, kun oot nähnyt ja jutellut ja saanut keskustella asiasta kuin asiasta. Niin kiitos, jos katsoit tätä, niin kahvista ja tarjottavista ja ennen kaikkea keskusteluseurasta. Ja nyt on tosiaan menossa Nellaa hakemaan ja Kokkolassa sataa lunta. Kattokaas tätä. Äitiyspakkaus haettu, se on tämän laatikon sisällä. Nella haettu ja Alma täällä vastassa. Hei Alma. Ja Alma haettu ja takki melkein haettu. Äitiyspakkaus on tässä. Ja ihan kuore. Tää on hieno tää laatikko. Ja nyt aletaan käymään läpi, että mitä kaikkea täällä oikein on. No niin. Se on haalari. Oo, siellä on tossut. Hei. Kato. Pelit tossu. Eikö nää on tossut ja nää on tumput. Nää tulee käsiin. Onko nätti? Ihana, kato. Tää on se makuupussi. Wow. Mihin toi laitetaan? No, tää voi olla vaikka sängyssä tai vaunuissa tai... Sängy. Tai sit se voi olla tässä sohvalla tai... Tosi ihana kuosi tässä. Tässä on peitto, vauvalle peitto. Kelaa toivottaa onnea koko perheelle. Kiitos, kiitos, kiitos koko perheelle, Kiallekin. Täällä on tämmönen pakkaus. Täällä on kuule tota... No katsotaas. Nää on äitille tämmösiä liivinsuojia. Sitten täällä oi! Tämmöset rinkset tai tämmöset, millä saa vaikka lapaset kiinni. Tuo pakku. Sitten täällä on... Täällä on, tämäkin on äidille, tämä tämmöistä voidetta. Täällä on vauvalle hammassarja. Tämmöinen hammassarja. Joo, äidille ja iskälle. Voi täällä vauvalle haaria. Sitten täällä on kylpyammeeseen lämpömittari. Täällä on kuumemittarikin. Sitten täällä on vauvalle ihan omat kynsisatset. Sulla on vähän nuuhkimassa sitten täällä on. Mäkin oon äitille. Sylityksin vauvan kanssa. No äitille tämmösiä siteitä. Miksi siteitä? No sit synnytyksen jälkeen. Täällä on tight panties collants 6268 sukkahousut. Mikä tää on nyt? Pipo. Aa, hei esti Pipo, auta mahukkaa. Mahtuu mitä on. Oi, kato mikä täällä on. Ihana. Pupu pitkä korva. Tää nimeksi on sit Pupu. Sitten täällä on sukkia ja sukkia. Ui. Kuinka pieni? Ihana. Oli. Minkäs kokoisia? 6268. Oiko nättejä? Oiko nättejä?
Tää on vähän isompi. Tuo on ihana värin. Sopii meidän puitsuun. Kahta. Ei sovi meidän puitsuun. Mikä? Toi. Tämäkö? Tähän sopii just hyvin. Tää on varmaan kuulee, että tää näyttää aika pieneltä. Lyhyt ihanen. Sanotaan aina kaikki samaan aikaan. Tosi kivoja nämä vaatteet. Nämähän menee kaikki tolle poitsulle. Oi, siis tämmöstä ei muuten ennen ole ollut tämmöstä vilttiä niin äitiyspakkauksessa. Tää on vähän isompi sitten. Se on vähän isompi. Se on tämmönen, mikä tää nyt on? No. Iso. No tää on vähän iso. Se on tämmönen alulakki. Tää on semmoinen pikkunen, mikä menee ihan vauvalle. Ai sille ihan syntyneelle. Joo. Ai se on semmoinen vauva. No on vauva, mutta ihan niinku vastasyntyneelle. Yökkäri. Tääkin on vähän iso, tämmönen sitten iso. Tämmönen. Yökkäri. Kato, meidän puitsus on tällaseen. Siinä on body kans, tommonen pienempi. Tää menee varmaan... Kuinka paljon bodyä? Niitä kuule tarvii, se puhlaa paljon. Tää on ehkä hienoin. Ihana värinen tämä. Joo, nää sopii yhteen. Tää voi laittaa sinne alle ja sen haalarin päälle. Alulakki. Tää on tää juustavampi. Tää on kuule tämmönen niinku aluhaalari, villahaalari tonne. Vaikka kun menee ulos nukkumaan, niin voi laittaa tämä. Tää on merinovillaa, poluesteri. Kato, mitkä mini. Ihanat housut. Oi, mitkä housut täälläkin on. Tosi nättejä. Katsokaa, mitkä bodit. Housut. Bodit. Nää on housut. Eikö, nää on housut. Siis tosi nättejä. Sitten katsokaa toiset upeat bodit. Housut. Housubodit. Ei ne oo bodit, kun nää on housut. Body. Ne on housubodit. Body on sitten tämä. Tämä on body. Sitten meidän poitsulle sukkahousut. No nääkin on perässä, nää on housut, mutta niissä on vaan nuo kärjet kiinni. Tämmöset. Tämmösillä sinäkin oot ollut kuule vauvana, niin äiti on sulle tämmösiä veellyt jalakaa. Oi ku ihanat. Nämä on upeat housubodit. Eikö housut? Ei, ne on housupodit. Ihanan tuntuset. Kokeilpa. Jos pehmeät. Ja nämäkin on sitten upeat housupodit. Nämäkin on hyvät housupodit. Täällä on tämmönen pirtsekan värinä. Voiko nätti? Ihanan värinä. Katoppas näitä. Tässä on toiset housupodit. Mitäs täällä on? Miksi tää on täällä pussissa erikseen? Tää on kaks tämmöstä kietos. Voi kato ku pieni. Tosi näin. Upea housu haalari bodit. Näytäpä mikä se on. Katsokaa ensin tätä upeaa housubodimallia. Näytäpä tää. Tää tämmöstäkään ei ollut teillä. Tää on tuonne hupullinen. Laitetaan tänne. Se on kuule toi... Sano nyt pussilakana. Tässä on... Alulakana. Ja upeat housulappupodit. Upeat. Sieltä tuli ruokalappu. Voiko nätti? Neula. Mikä housupodi tämä on? Ihana tää ruokalappu. Se on kuule kuola liina. Sitten kun vauva kuolaa, niin saa laittaa ton. Annapa tänne. Se ei kiinni, kyllä ehkä kuolaa. No kyllä mä voin sanoa, että vauva kuolaa aika paljon. Pyyhe. Onko sä pyyhä, äiti? Kiva. Se on pyyhä. Se on semmonen huppupyyhä, missä on huppu. Ei kyllä oo. Onpa. Täällä. Mikäs tämä? Se on tommonen kosteussuoja sänkyy sitten, ettei mene pissit läpi. Sitten siellä on patja pohjalla. Tänne vois vaikka vauva mennä nukkumaan. No ei. Joo. Tää on sitä varten tää laatikko, että tässä voi vauva vaikka ensin nukkua. Tässä näin. Täällä on patja. Annan. Ihan oikeesti. Meillä on kyllä pillasenko. Niin onkin, mutta jos ei jollakin ole, niin sit voi nukkaa tossa. Tästä jotkut laittaa ton laatikon sinne pinnasänkyyn, niin sitten ei ole niin, kun se sänky on tosi iso sille vauvalle aluksi. Olipa kyllä tosi
ihania vaatteita tuossa äitiyspakkauksessa. Täytyy sanoa, että mä oon erittäin positiivisesti yllättynyt. En ollut käynyt siis etukäteen kahtoon, että mitä tuo pakkaus pitää sisällään. Ja aina yhtä mukavaa se on vaan tuo pakkauksen läpikäyminen ja avaaminen. Ehdottomasti oon positiivisesti yllättynyt. Varmasti kaikki vaatteet pääsee kyllä käyttöön, mitä tuolla oli. Ja oli tosi mukava, kun siellä oli toi viltti. Mun mielestä tota vilttiä ei ole ennen ollut. Ja. Mutta ihana pakkaus. Nyt vaan sitten noi vaatteet pitäisi kaikki pestä, mutta mä hetken aikaa oottelen ennen noitten pesua, koska mun täytyy käydä ostamaan tota hajustamatonta pyykinpesuainetta, jolla sitten noita vauvan vaatteita peseen, niin siellähän rupes sataa lunta oikein niinkö kunnolla. No niin, täällä on ruoka syöty. Tänään syötin pastaa ja nakkikastiketta ja Me tehtiin tonne sellanen majan ja me tehdään sinne kausanneksejä. Aha, tytöt alkaa leipoon, Kiia ja Nella ja Kiian kaveri alkaa leipoon kaurakeksiä, mutta noin isommat tytöt lähti lainaan tuolta kaverin luota leivinpaperia, kun meillä oli näköjään loppu, niin leivinpaperin lainaus hommi, mutta nää alkaa täällä leipomaan. Ollaankin sitten seuraavassa päivässä ja tää päivä on jo hyvässä vauhissa aamupäivää elellään. Mä oon tänä aamuna kerennyt käydä jo Prismassa. Hoitelin tuossa viikonlopun ruokaostokset. Vaikka mies meillä nyt nykyään yleensä käy enimmäkseen noin isot kaupat, mutta tänään oli nyt semmonen päivä, että mä ajattelin, että mä käyn tekemässä viikonlopun ostokset. Ja tossa kun tulin kotiin, niin levittelin vielä noin kaikki äitiyspakkauksessa olleet vaatteet ja tavarat ja tuotteet tohon sängylle. Koska mä ajattelin, että mä voisin alkaa noita vaatteita käymään silleen läpi, että mitä löytyy noin niin kuin noita ihan pieniä kokoja, mitä tarvii aluksi. Ja sitten ehkä sitä seuraavaa kokoa, niin käyn näistä läpi ne pienet. Plus sitten niistä tyttöjen vanhoista vaatteista pitäisi nyt alkaa käymään läpi niitä ihan pienimpiä. Niin sitten vähän tietää, että mitä pitää ostaa ja kuinka paljon. Mutta mäpä näytän teille vielä, kun ne on levitettynä tähän, että aikamoinen määrä vaatetta ja kampetta ja tavaraa täältä äitiyspakkauksesta tulee. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä erittäin positiivisesti, niin kuin eilen taisin sanoakin, niin erittäin positiivisesti yllättynyt näistä kuoseista ja väreistä. Etenkin näissä housuissa oli tosi monia. Nämä on aivan ihanat, nämä on ihanat, nuo ihanat. Ja sitten, ja oikeastaan nämä kaikki podikki oli semmosia, että tosi ihania. Nämä on ihanat housut. Sitten täällä oli ihania näitä haalareita. Nämäkin on tosi kivoja ja tää viltti oli kyllä, mä en tiennyt, että nykyään on tämmönen viltti täällä äitiyspakkauksessa. Tää on ihanan tuntunut. Ja tää oli tietenkin ihana tää äitiyspakkauksen makuupussi. Et joo, vaatteita vaan sitten läpikäymään ja katsoa, että mitä löytyy ja mitä vielä pitäisi ostaa. Mä yritän hillitä itteeni, koska siis ei niinku niitä vaatteitakaan, niin mä muistan, että Kiialla silloin tietysti ensimmäinen lapsi niin lähti vähän lapasesta ja niitä vaatteita oikeasti oli niin paljon, että me ei tajuttu edes kaikkia käyttää.
aloittaa, niin nyt yritetään niin kuin miettiä silleen järkevästi, että kuinka paljon tarvii podia ja housua ja sun muuta. Mut se olkoot nyt tässä sitten seuraava projekti. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit tästä, niin heitä tälle videolle peukku ylös. Ja me nähdään huomenna. Joo, nähdään huomenna. Moikka!